No niin, eli tämä on mun toinen video. Tää on semmoinen hieno video, että niinku me rikotaan toisemme päähän. Tuu tänne päin. Näin. Tuu tänne päin, tuu tänne päin. Sinne päin. Siis Tarkoitan sinne tänne päin. Just sinne. Niin kananmunia. Tai siis, Yksi kananmuna molempien päähän. joo. Eli Vois tarkkaliin. joo, oota. Ja tää yritetään tehdä kovin nopeasti ja epätuskallisesti. Mäpäs kato, ei me varmaan siinä tehdä. Tehdään. Ai tossa rikotaan näköjään. Mennäänpä tähän nyt tänne suunnille. Katsotaan miten se näköisi. Joo. Vitsi mua pelottaa. Niin muokin. Ei tää silleen pelottavaa. Mutta saadaan pois ajakin, että tämä ei mene. Mä oon läski. Mä otan mennä. Joo mäkin. No niin, ota. Ui että. Mä aloitan. Ei kolmannella. Ei yhtään aikaa. Ei yhtään aikaa. Kyllä. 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 No okei. Suojataan nuo pyyhkeet. Ei vitsi, mä tuun niin paljon kysymaan hei. Mitenkäs meidän vaatteet? Ne on kyllä me saa. Kyllä me saadaan vaatteet. Tuha. Niin. Vai. Oota. Kyllä se näkee. Oota, mä tuun tuonne. Mies vähän. Yksi. Ota, silmät kiinni. Ei silmät kiinni. Ootko valmis lähtölaskentaa? Joo. 1, 2, 3. Ei se tullut sun päähän. Mun päähän tuli, mutta ei sun. Ei, anna mun päähän. Anna mulle se. Anna mulle se. Sitä mun päähän. Anna mulle. Sä teet sen. Kyllä. No oota. Ei! Mulla on enemmän tätä. Pino. No niin. Minä lopettaa tää video. Eli tulisin tarkkaan kotiin. Joo, moi. Se oli semmoinen video. Hei, tuohon... Ei se mitään. Mun selässä. Joo, eli se oli tämmöinen video. Toivottavasti tykkäsitte. Tätä ei tehdä uudestaan. Tää tehdään uudestaan, koska nämä oli joskus. Se on kosta. Moi.